Kaupungistuminen on yhteiskunnallinen ilmiö, jossa kaupungeissa asuvan väestön osuus kasvaa suhteessa kokonaisväestöön. Suomessa kaupungistuminen näkyy muun muassa maaseudun näivettymisenä, asuntojen hintojen nousuna kaupunkialueilla ja ruoantuotannon vähenemisenä. Ilmiötä on pidetty muun muassa toistaiseksi pysäyttämättömänä megatrendinä. Moi, mun nimi on Pauli Maijala ja tässä dokumentissa mä tutkin kaupungistumisen vaikutuksia Suomessa ja sen aiheuttamia niin sanottuja kuolevia kyliä. Suomessa asuu noin 5,5 miljoonaa ihmistä, joista noin 4,2 miljoonaa, eli vähän yli 3/4 Suomen väestöstä, asuu kaupunkialueilla. Mistäköhän tämä johtuu? No, isoissa kaupungeissa on enemmän tekemistä, ihmisiä, töitä ja ylipäätään enemmän mahdollisuuksia tienata rahaa sekä edetä omassa elämässä. Nämä asiat houkuttelevat erityisesti nuoria, mutta myös muita ikäryhmiä muuttamaan pois maaseudulta kaupunkeihin. Tässä kuvassa näkyvät punaiset pallot kuvaavat niitä kaupunkeja, joissa suurin osa suomalaisista asuu. Nämä kaupungit kattavat vain 5% Suomen pinta-alasta, mikä havainnollistaa kuinka Suomen väestö on selvästi keskittynyt tiiviisiin kaupunkialueille, vaikka tilaa olisi kuinka paljon. Nyt jos katsotaan tätä karttaa, nähdään sinisellä ne kunnat, joiden väkiluku kasvaa, eli joissa syntymiä on enemmän kuin kuolemia. Vaikka Suomen syntyvyyskin vaikuttaa siihen, että Suomessa on niin vähän väkiluvulla kasvavia kuntia, siihen vaikuttaa erittäin vahvasti myös kaupungistuminen. Esimerkiksi kun nuoret työikäiset muuttavat pois maaseudulta kaupunkeihin, he eivät usein ikinä muuta takaisin maaseudulle. Nämä nuoret sitten päättävät perustaa perheitä kaupunkialueilla, jolloin kaupunkialueiden väestö kasvaa samalla kun maaseudun väestö vähenee ja ikääntyy. Sen lisäksi työikäisten muutto kaupunkeihin johtaa siihen, että maaseudulta löytyy vähemmän työntekijöitä, mikä johtaa työpaikkoja siirtymään lähemmäksi työntekijöitä eli kaupunkeihin. Tällöin kaupunkialueilla syntyy jatkuvasti enemmän ihmisiä ja työpaikkoja, samalla kun maaseutu nopeasti näivettyy. Voidaan päätellä, että kaupungistuminen voimistuu tyypillisesti silloin, kun nuoret työikäiset muuttavat pois maaseudulta kaupunkialueelle. Kaupungistuminen siis tavallaan antaa kaupungeille aseen, jolla nämä tappavat maaseudun. Jos katsotaan karttaa uudestaan, nähdään miten tämä kaupunkialueiden keskittyminen johtaa kuolevien kylien syntymiseen. Kartalla näkyvät valkoiset alueet ovat niitä, joissa nämä niin sanotut kuolevat kylät sijaitsevat. Mutta mikä on kuoleva kylä? Termi voi olla joillekin epäselvä, mutta se voidaan määritellä näin. Kuoleva kylä on pieni paikkakunta, josta niin moni muuttaa pois, että väkiluku sekä palvelut vähenevät ja kylä hiljenee. Kuolevassa kylässä väkiluku jatkuvasti vähenee, koska syntyy vähemmän kuin kuolee ja iso osa nuorista aikuisista muuttaa pois. Seurauksena kylän väestörakenne koostuu suurimmaksi osaksi vanhuksista, eli väestö siis ikääntyy samalla kun lasten ja työikäisten määrä jatkuvasti vähenee. Kylässä työpaikkoja ei enää hirveästi ole, tai sitten työpaikkoja löytyy, mutta ei tarpeeksi työntekijöitä. Kaupungistumisen myötä kylän työpaikat siirtyvät lähemmäksi kaupunkeja. Seurauksena teollisuus, palveluala ja muu elinkeino vähenee. Kylän palveluita, kuten kouluja,
terveysasemia, kirjastoja, julkista liikennettä ja niin edelleen joko vähennetään tai lopetetaan kokonaan kysynnän puutteesta tai siksi, että kunnalla ei ole varaa ylläpitää palveluitaan. Voidaan sanoa, että kaupungistuminen on suurin aiheuttaja kuolevien kylien syntymiseen. Tämä kartta kuvaa Suomen kuntien asukasmäärän muutosta vuoteen 2040 mennessä. Punaisilla alueilla väestö vähenee ja sinisellä se lisääntyy. Nähdään, että ainoat kasvavat maakunnat tulevat olemaan Uusimaa, Pirkanmaa, Varsinais-Suomi ja Ahvenanmaa. Tämä tulee lisäämään kuolevien kylien syntymistä, kun väestö siirtyy lähemmäksi pääkaupunkiseutua. Sen lisäksi tämä muutos tulee vaikuttamaan vahvasti Suomen aluerakenteeseen ja maaseudulla asuvien hyvinvointiin, kun esimerkiksi palveluita ja paikallistapahtumia vähennetään. Olen nyt selittänyt, mitä kuoleva kylä tarkoittaa ja käsitellyt yleisellä tasolla, miten kaupungistuminen vaikuttaa kuoleviin kyliin. Halusin vielä tämän lisäksi itse tutustua kuolevaan kylään syvällisemmin, jotta saisin konkreettisen käsityksen siitä, millainen se oikeasti on. Mielestäni on helppo puhua kuolevasta kylästä uutisten tai tilastojen pohjalta, mutta jotta sen oikeasti ymmärtää, se täytyy nähdä omilla silmillä. Siksi päätin matkustaa Kyyjärvelle, joka sijaitsee Keski-Suomen maakunnan luoteisosassa ja jossa on vain noin 1200 asukasta. Valitsin nimenomaan Kyyjärven, koska kylän asukasluku vähenee tilastollisesti eniten koko Suomessa. Voidaan siis sanoa, että Kyyjärvi kuolee nopeammin kuin mikään muu kylä koko maassa. Sovin vielä etukäteen muutaman haastattelun paikallisten kanssa, ja sitten kun kaikki oli sovittu, pakkasin kameran autoon, laitoin CD:n pyöriin ja painoin kaasua. Tyttöystäväni tuli mukaan auttamaan meikäläistä kuvaamisessa ja myös äänityksessä. Noin 5 tunnin ajomatkan jälkeen saavuimme Kyyjärvelle. Moi! Me ollaan täällä Kyyjärvellä ja täällä on kuule kauniit maisemat, mutta ei kauheasti porukkaa. Me haastateltiin just Kyyjärven asukkaita ja saatiin vähän lisää tietoa siitä, miksi tämä kaunis kylä kuolee. No niin, eiköhän aloitella. Aloitetaan vaan. Jees, eli voiko sä aluksi kertoa hieman itsestäsi? Henrik Huumarkangas, kyyjärveläinen, 42-vuotias, naimisissa, 2 lapsen isä. Koko elämäni oikeastaan asunut Kyyjärvellä. Eli olen Ohrasen Elina. Olen täältä Kyyjärveltä ihan lähtöisin ja olen yrittäjä ja perheenäiti. Immosen Maija-Liisa ja itse asiassa on lähes 40 vuotta asunut Kyyjärvellä ja ollut erilaisissa tehtävissä kunnalla. Sivistysjohtajana ja rehtorina ja sitten viimeksi henkilöstöjohtajana ja sitten välillä ollut aina VT-kunnanjohtajanakin muutamia kuukausia. Ja minkälaista porukkaa Kyyjärveltä löytyy? Kyyjärvellähän on hyvin pieni, hyvin sosiaalinen, tiivis yhteisö. Kyyjärvellä ihmiset on hyvin avoimia, avuliaita. Semmoinen monessa paikkaa voisi kuvailla, että on sellainen yhdessä tekemisen meininki. No, Kyyjärvellä on aika rentoa ja yhteisöllistä porukkaa. Meillä on hyvä henki yleensä ottaen täällä ja pystytään tekemään yhdessä paljon semmoisia asioita. Paljon asioita. No niin, yes. Mitkä ovat mielestäsi tärkeimmät julkiset palvelut Kyyjärvellä? No kyllä ne on varhaiskasvatus, joka on maksuton Kyyjärvellä. Kyllä. Sitten esi- ja perusopetus, kansalaisopisto, kirjasto, työllisyyspalvelut, sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka hyvinvointialue järjestää. Toki ne on vähän supistunut nyt, kun hyvinvointialueellakin on taloudellisesti tiukkaa. Niin just. Ja että niitä on ehkä entistä vähempi, ainakin ensi vuonna, mutta kuitenkin jotain peruspalveluita löytyy. Ja
Kyllä. Mitäs muuta? Jätehuoltoa ja teknisen puolen palveluita kyllä. Miten väestön ikääntyminen näkyy Kyyjärvellä? No selväähän on se, että Kyyjärvellä on nimenomaan iäkästä porukkaa, keski-ikä, en nyt ulkoa muista paljon se meillä täällä Kyyjärvellä on, mutta korkeahan se on ja lapsia syntyy vuodessa paljon vähemmän kuin taas mitä poistumaa on, että niin. Taitaa tänä vuonna olla 2 lasta syntynyt Kyyjärvelle, että se on hyvin vähän, mutta miten se sitten täällä näkyy, niin tietysti paikkakuntalaisena sitä nyt on vähän vaikeakin ehkä kuvailla, koska tähän katukuvaan ja kaikkeen on tottunut hyvin paljon. Joo. Tietysti se jonkunlaisen palvelutarpeen niin kuin lisäämisenä niin varmasti näkyy sitten. No kyllähän se näkyy kouluissa ja ihan työelämässäkin jonkun verran, että muualta tulee isoihin työpaikkoihin, kuten Petsetille esimerkiksi työntekijöitä ja päiväkodit, koulut pienenee. Kyllä. Ja ihan kaikessa oikeastaan näkyy väestö ikääntyminen. Joo, just. No kyllähän se näkyy tietysti ainakin sillä tavalla, että tuolla kylillä näkee paljon vähempi niin kuin nuoria ihmisiä, että on iäkkäämpiä ihmisiä ja kylärahaitilla näkyy sillä tavalla, että rollaattorilla useampi kulkee kuin Niin, joo. jollakin muulla. Joo. Silloin kun lapsia oli enempi, niin oli niin kuin ikäkauskilpailuita ja paljon tämmöisiä lapsille tapahtumia, että ne on niin kuin vähentynyt tietysti kun lapsia on paljon vähempi. Olin tutustunut Ylen artikkeliin, jossa käsitellään Tilastokeskuksen uutta väestöennustetta. Ennusteessa mainitaan, että Kyyjärven väkiluku puolittuu vuoteen 2050 mennessä. Halusin kuulla, mitä kyyjärveläiset ajattelivat kyseisestä ennusteesta. No kyllähän se tuntuu aika hurjalta. Joo. Toki onhan se ollut nähtävissä pidemmän aikaa, että väkimäärä koko ajan vähän vähenee. Joo. Mutta se tietysti se vuosittainen pudotus on ollut jotain 20-30, ehkä 40 enintään. Mutta tietysti kun nuoret aikuiset lähtee opiskelemaan ja muuttaa muualle, niin sitten niitä semmoisia, jotka perhettä perustaisi, niin sen ikäisiä on tosi vähän. Joo. Niin sehän johtaa pikkuhiljaa siihen, että täällä ehkä niinku se väestö ikääntyy ja nuoria on entistä vähemmän. Onhan se hurja luku, jos meillä on Kyyjärvellä asukkaita tällä hetkellä 1130 tai jotain tällaista, että se putoisi sitten jonnekin 600 se asukasmäärä, niin onhan se ilman muuta sellainen tilastollinen luku, mikä sitten vähän pistää kyllä miettimään, että mikä se on se tulevaisuus meillä täällä, mutta itse ainakin haluan ajatella hyvin positiivisesti täällä elämisestä ja asumisesta ja olemisesta. Kyyjärvellä on tosi helppo elää ja olla ja asua, että henkilökohtaisesti niin mä en edes ole tohon niin kuin tollaisen tilaston. Uutisen toki näin jossain vaiheessa itsekin, mutta en mä sille hirveästi ole niin kuin ajatuksia omassa päässäni antanut, että kuinka se minun tai minun perheen elämään sitten tulee vaikuttaa. No se on valitettava tosiasia varmaan mitä tulee tapahtumaan, mutta en mä tiedä vaikuttaako se meihin Kyyjärvenä hirveästi kuitenkaan. Toivotaan, että me saadaan piettyä koulut täällä ja muuten, mutta eipä väkilukua pitäisi pystyä jotenkin kasvattaa, mutta en tiedä mikä se olisi sitten. Yes. Tiedetään, että nuoret usein muuttavat pois pienistä kylistä isompiin kaupunkeihin uusien mahdollisuuksien perässä, mutta voisiko jokin asia houkuttaa nuoria pysymään Kyyjärvellä? No heihin ainakin pitäisi panostaa kovasti silloin, kun he ovat täällä, jotta heidän olisi mukava tulla takaisin. Ja että mahdollisesti löydettäisiin niitä työpaikkojakin sitten myöhemmässä vaiheessa. Meillä on tosi hyvä varhaiskasvatus. Meillä on uudehko peruskoulu täällä, meillä on osaava henkilökunta varhaiskasvatuksessa ja sitten siellä koulun puolella. No, pieni koulu, siellä opettajat tuntee joka luokan oppilaat varmasti, kuka on kukakin nimeltään, saa hyvää
jopa yksilöllistä ohjausta siellä luokassa ja opiskelussa. Mun mielestä se on sellainen kuitenkin asia, mitä on aika vaikea mitata millään. No sanotaan nyt kuitenkin vaan niin, että sitä on ehkä vaikea mitata millään mittarilla sitä tiivistä yhteisöä, mikä sitten koulun puolellakin on. Kyllä. Et se voisi olla yksi sellainen, varhaiskasvatus on Kyyjärvellä ilmainen tällä hetkellä. Kyyjärvellä on ollut paljon taloudellisia ongelmia. Halusin tietää, että mikä voisi pelastaa Kyyjärven ja voisiko se mahdollisesti olla maahanmuutto. No kunta on totta ihan talousvaikeuksissa ja kunta oli arviointimenettelyssä tässä viime talvena ja nyt on 2-3 vuotta aikaa kattaa alijäämät ja siitä on kyllä ihan tehty suunnitelma ja uskotaan, että pystytään se tekemään. Mutta totta kai kun väki vähenee, niin sitten meidän verotulot pienenee ja valtionosuudetkin pienenee ja sitä tulopohjaa ei kauhean paljon muuten ole. Niin, joo. Kyllä se tulee niin kuin tiukka olemaan se tulevaisuuden talous. Nythän Kyyjärvelle on 2 tuulivoimapuistoa otettu käyttöön. Ne tuo toki kiinteistöveroa hyvin, mutta tietysti kyllähän se sitten vähän riippuu minne niitä puistoja sijoittuu, että sitä elämänlaatua voi sitten heikentääkin. Joo. Ja sitten kyllähän ne niin kuin kuntalaistenkin suhtautuminen tuulivoimaan on niin kuin vähän ristiriitaista, että jotkut näkee sen mahdollisuutena ja osa näkee sitten, niin kuin, että niitä ei pitäisi rakentaa ainakaan lähelle mitään asutusta. Nämä olemassa olevatkin työpaikat jo, mitä meillä täällä on, niin jos ne saadaan niin kuin täällä pidettyä, mahdollisesti jos niitä saataisiin kasvatettua, jos valtakunnassa ja kun se alkaa jonkunlainen nousukausi tässä jossain vaiheessa, että jos se myös meille tänne sitten toisi lisää hyvää, lisää työpaikkoja, mikä voisi sitten näitä nuorempaakin väestöä sitten saada jäämään paikkakunnalle, niin se tietysti olisi se hyvä asia. Niin, tässä kun aikaisemmin lähetit kysymyksiä ja oli siitä maahanmuutosta tai että Kyyjärvellähän oli turvapaikanhakijoita aika paljon silloin. Oli vastaanottokeskus ja Kyllä. Kyyjärvihän otti tosi hyvin vastaan Näitä maahanmuuttajia ja on saanut siitä jopa palkintoja. Kyllä. Mutta sitten maahanmuuttajat, sitten kun ne on saanut turvapaikan, niin on sitten kyllä lähtenyt sitten Etelä-Suomeen. Ja Niin jo. ettei tänne ole oikeastaan jäänyt, mutta periaatteessa avosyli heitäkin otetaan vastaan, jos on tulossa. Mutta tietysti se aina edellyttää sitä, että mielellään on töitäkin myös täällä ja Betset Oy:lläkin on työntekijäpulaa. Kyllä. Että siellä on näitä vierasmaalaisia työntekijöitä. Kyllä. Aina aika ajoin ja tälläkin hetkellä varmaan jonkin verran on. Ei nyt osaa sanoa minkä verran, mutta Joo. kyllä ihan, että heitä kuitenkin kunnan vuokra-asunnoissa asuu. Ja Kyllä. Baltian maista ja taitaa olla, onkohan Filippiineiltäkin. Haastatteluissa oli puhetta Betsetistä, eli Kyyjärven suurimmasta työnantajasta. Betset on siis betoniyritys, jonka perusti Toivo Löytönen vuonna 1950. Nykyään Toivon poika Hannu Löytönen pyörittää bisnestä. Betset kärsii Kyyjärven väestökadosta, sillä työntekijöitä ei vaan ole tarpeeksi. On ollut myös puhetta siitä, että Betsetin pääkonttori Kyyjärvellä mahdollisesti siirrettäisiin muualle, mutta saa nähdä tulevaisuudessa toteutuuko tämä suunnitelma. Hannu Löytönen kuitenkin haluaa pitää pääkonttorin Kyyjärvellä. Toivottavasti pysyy. Se on minun tavoitteeni ja haaveeni, mutta nuorempi sukupolvi sitten ratkaisee näitä asioita. No, vika kysymys olisi tällainen, että mitä Kyyjärvi merkitsee sinulle? No Kyyjärvi on minun koti. Joo. Ja täällä on kaikki tärkeä. Täällä on luonto lähellä, täällä on mun perhe, ystävät, paljon sukua ja täällä on hyvä olla. Täällä on rauha. Lapsilla on hyvä olla lapset on turvassa täällä olla koulussa ja päiväkodissa ja
itsellä on turvallinen mieli täällä ja Kyllä. omat työt löytyy täältä ja täällä on mun koti. No se on ollut kotikunta kohta 40 vuotta. Hyvää elämää, rauhallista, turvallista. Mulla on ollut kiva työpaikka täällä tai kivoja töitä ja kivoja työkavereita, ystäviä. Ja jotenkin se semmoinen, että kyllä mä oon tänne hyvin kotiutunut. Kyllä. Että varmaan on ihan, voisin sanoa, että muillakin olisi ihan hyvä elää täällä. Kotia. Sehän on ihan selvä homma, että se merkittää mulle kotia. Ja niin kuin sanoin, että Kyyjärvi on hyvä paikka olla, elää, asua. Se on turvallinen paikka asua. Täällä ihmiset tuntee toisensa. Naapuriapu, tällainen, niin se on edelleenkin toimii tietysti täällä. Ihmiset on ystävällisiä toisilleen. Meillä on pieniä sivukyliä täällä, missä myös on tosi niin kuin tiivis yhteisö, yhdessä tekemisen meininki. Toista autetaan. Kyyjärvi on minulle tärkeä, rakas paikka. Minä olen täällä pikkupojasta asti ollut ja asun edelleen. Ja omat lapset on koulussa ollut tuossa Kyyjärvellä. On toinen edelleen siellä, mutta kyllä Kyyjärvi on sellainen paikka, että voisin niin kuin sanoa, että itse kun on ollut parikymppinen, niin tarkoitus oli vaimon kanssa, että ollaan hetki tässä paikalla ja jatketaan sitten matkaa, mutta se hetki on kestänyt nyt yli 20 vuotta, että ei me täältä nyt vieläkään olla mihinkään lähetty, että Kyyjärven kunnassa ja maaseudulla eläminen minun mielestä on todella helppoa ja se on myös kohtuullisen edullista asua ja elää. Yes, kiitos. Ei muuta kuin kiitos teille. Kiitoksia. Yes, kiva. Ei muuta kuin kiitos teille. No kiitoksia. Kyyjärven reissulta sain mitä halusin, eli konkreettisen käsityksen kuolevasta kylästä. En olisi ikinä ajatellut, että noin pienellä paikkakunnalla voisi olla mukava olla, mutta Kyyjärvi muutti mieleni. Haastatteluissa korostui sellainen yhdessä tekemisen meininki, jota kuolevasta kylästä, kuten Kyyjärveltä, löytyy. Haastateltavat suhtautuivat erittäin positiivisesti elämiseen ja vaikuttivat keskittyvän enimmäkseen perhe-elämään eivätkä pintapuolisiin asioihin, kuten varakkuuteen tai statukseen. Maija-Liisa Immonen antoi minulle ja tyttöystävälleni vielä ilmaiseksi pipon, kassin ja juomapullon, joista olemme erittäin kiitollisia. Haastattelujen jälkeen jatkoimme matkaa takaisin Espooseen ja aloin tutkimaan kaupungistumisen seurauksia maanlaajuisesti. Huomataan, että kaupungistumisen seuraukset näkyvät vahvasti Suomen yhteiskunnassa. On helppo ajatella, että kaupungistumisen vaikutukset näkyvät vain maaseudulla ja kuolevissa kylissä, mutta näin ei ole. Seuraukset näkyvät erittäin vahvasti koko Suomessa. Esimerkiksi kaupungistuminen vaikuttaa negatiivisesti kotimaiseen ruoantuotantoon. Tämä voidaan selittää sillä, että kaupungistumisen myötä maanviljelijöitä on vähemmän, minkä seurauksena kaikkia maatiloja ei voida enää ylläpitää. Yksi suurimmista syistä maanviljelijöiden vähenemiseen on nuoremman sukupolven halu muuttaa kaupunkialueille. Nuoret eivät siis välttämättä halua jatkaa vanhempiensa maatiloja, vaan hakeutuvat koulutukseen ja muuttavat uran perässä kaupunkeihin. Tilojen toiminta lopetetaan, kun työvoimaa ei ole ja tilat usein myydään pois. Tämä kaavio kuvaa Suomen maanviljelijöiden määrää ikäryhmittäin. Kaaviosta nähdään, että maanviljelijöiden määrä on laskenut huomattavasti vain muutaman vuosikymmenen aikana. Tilastokeskuksen mukaan maanviljelijöiden keski-ikä vuonna 2021 oli 53 vuotta, kun se vielä vuonna 2000 oli 47 vuotta. Saman ajanjakson aikana yli 65-vuotiaiden viljelijöiden osuus kaikista viljelijöistä on kasvanut vuosituhannen vaihteen 5% siihen, että vuonna 2021 jo lähes joka 5. viljelijä oli yli 65-vuotias. Alle 35-vuotiaiden viljelijöiden osuus kaikista viljelijöistä oli vuonna 2021 enää 7%. Sen lisäksi Luonnonvarakeskuksen mukaan maatalous- ja puutarhayrityksiä oli viime vuonna noin 41 000 kappaletta. Lukumäärä pienenee vuosittain keskimäärin 2,5%, eli noin 1000 maatilaa vuodessa.
Viime vuonna maatilojen määrä pieneni kuitenkin noin 3%, mikä vastaa noin 1400 maatilaa eli enemmän kuin keskimääräinen vuosittainen pudotus. Viimeisen 15 vuoden aikana tilojen määrä on vähentynyt noin 15 000. Tiloja siis lopetetaan, minkä seurauksena ruoantuotanto vähenee. Ruoantuotannon väheneminen huomattiin tämän vuoden alussa, kun naudan jauhelihahyllyt olivat lähes kaikissa ruokakaupoissa tyhjiä. Ilta-Sanomien lehtijutun mukaan maataloustuottajien etujärjestön MTK:n asiantuntija Juho Kyntäjä kertoo, että viime vuonna naudanlihan tuotanto kasvoi 1%. Samaan aikaan naudanlihan kysyntä kasvoi 4%. Kysyntää on siis enemmän kuin tarjontaa, mikä johtuu erityisesti maanviljelijöiden puutteesta. Kotimaisen ruoantuotannon vähenemisen lisäksi kaupungistuminen vaikuttaa myös asuntojen hintoihin. Lähi-Tapiolan laskelman mukaan asuntojen arvot ovat laskeneet vuodesta 2021 lähtien kaikkialla muualla paitsi pääkaupunkiseudulla, jossa hinnat ovat nousseet ja nousevat edelleen. Ylen mukaan yhä useampi sijoittaa osakkeisiin ja rahastoihin, mutta edelleen suomalaisten rahat ovat kiinni kodeissa, joiden arvo hupenee. Pääkaupunkiseudulla asuntojen korkeat hinnat vaikeuttavat monelle oman kodin ostamista, minkä vuoksi yhä useampi päättää vuokrata asunnon. Anni Lassilan Helsingin Sanomissa julkaistussa artikkelissa Asuntokaupan alakulo kerrotaan suomalaisten kotien neliöhinnasta. Artikkelissa Hypopankin pääekonomisti Juho Keskinen kertoo, että oma koti on Suomessa varallisuuden tukipilari. Keskisen mukaan, jos kodin hinta laskee, se näkyy käyttäytymisessä siten, että kulutetaan vähemmän. Sen lisäksi, kun yhä suurempi osa Suomen väestöstä keskittyy pääkaupunkiseudulle, alueella tarvitaan lisää asuntoja. Mutta miten kaupungistuminen vaikuttaa pienien paikkakuntien asuntojen hintoihin? No, pienillä paikkakunnilla asuntojen hinnat laskevat jatkuvasti, mikä tarkoittaa, että asunnon myyjä ei tee voittoa, kun myy asuntoaan. Sen lisäksi pienillä paikkakunnilla pankit eivät aina hyväksy asuntoa lainan vakuutena, koska pankit eivät näe asunnossa riittävää arvoa. On ollut myös puhetta siitä, miten näillä alueilla pitäisi alkaa suhtautumaan asuntoon samalla tavalla kuin autoon. Eli kun kyseistä asuntoa käytetään, sen arvo laskee. Asuntoa ei siis enää nähdä investointina sijainninsa vuoksi. Pienillä paikkakunnilla on myös vaikea myydä asuntoaan, sillä tarjontaa on, mutta kysyntää ei. Lopuksi sanoisin, että kaupungistuminen muuttaa Suomea nopeammin kuin koskaan. Väestö keskittyy suuriin kaupunkeihin, samalla kun maaseutu ja pienet kylät menettävät asukkaitaan, työpaikkojaan ja palveluitaan. Kuolevat kylät eivät synny itsestään, vaan ne syntyvät, kun kaupungistuminen voimistuu. Kyyjärvi osoittaa, että kyse ei ole vain tilastoista, vaan oikeista ihmisistä ja yhteisöistä. Vaikka tulevaisuus näyttää epävarmalta, kylässä on yhä vahva yhteishenki ja halu pitää kiinni omasta kotipaikasta. Kaupungistumista ei ehkä voi pysäyttää, mutta sen seuraukset koskevat koko Suomea, ja siksi kysymys kuolevista kylistä on lopulta kysymys koko maan tulevaisuudesta.
Me nukutaan tänään tässä kauniissa mökissä. Me ollaan siis Kyyjärvi campingillä ja täällä on just tällaisia samanlaisia mökkejä vuokrattavissa.